Tervetuloa takaisin kanavalle. Tänään tutustutaan mun uuteen vaelluskaveriin. Hän on tässä. Kyseessä on siis Tarptentin Stratosphere LI, vaellussauvalle pystyttävä 2 hengen telttaa. Sitten päästään katsomaan mitä täältä löytyy. Teltta on siis tehty DCF:stä, mikä on todella kevyttä. Tuossa itse valmistaja kirjoitteli sivuilleen, että ulkokangas on noin reilu 17 grammaa neliöltä ja pohja on vähän paksumpaa, että se oli noin 34 grammaa neliöltä. Tän näköinen paketti. Tää on aika möhkö. Jännän tuntusta. Rahisee aika paljon, se olikin tiedossa. Ja tommonen pressumaisen tuntunen. Ihan tuhottoman kevyt. Teltan kokonaispaino on siis 786 grammaa, mistä itse teltta on 738 grammaa ja kiilat painaa 48 grammaa. Tilate sai päättää, että ottaako meshillä, semmoisella hyttysverkkomaisella vatskulla sisäteltan vai ottaako sitten ihan kiinteän sisäteltan, niin mä otin itse tuolla meshillä. Se on kesällä paljon viileämpi, saa kunnan tuuletukseen. Tässä on tosiaan, unohtu sanoa, niin periaatteessa 2 kerrosteltta, messiin se sisempi kerros ja sitten on 2 eteistä, että on sitten jos 2 hengellä reissaa, niin helppo telttaan päästä kummankin sisään ja ulos. Nostin tuohon 1,5 litran pulloa vähän vertailuksi, näkee koko minkä kokoinen tää on. Onhan tää aika jötikkä. Aika hyvin sai kuvaa tuossa tilausvaiheessa, oli mitat siellä ja sai hahmoteltua, että minkä kokoinen laite sieltä on tulossa. Katsotaan vielä löydetäänkö me kiilat täältä tai avataan ylipäätänsä tää pussi. Miten tää keittiöpöytä riittää tähän paketin avaamiseen. Tosta vähän näkee kuinka ohkaistaan, ne punainen paita näkyy tuolta snadisti läpi. Löytyy ohjeet kans. Täällä on pystytykseen ohjeet. Ei tarvitse kuin 4 kiilaa ja 2 vaellussaunaa, mitkä oli suosituskorkeus oli 122 senttiä. Sillä saisi sitten oikeaan korkoon tuonne. Tässä on tosiaan hiilikuitu kulmissa, sieltä löytyy ventilaatio. Noin aukot, että saa vähän kosteammalla kelillä kanssa sen sitten tuuletettua hyvin. Katsotaan niitä tarkemmin sitten, kun päästään tonne pihalle tätä pystyttämään. Sieltä löytyy kiilat. Nää oli muistaakseni ihan alumiinia. Näitä on 1, 2, 3, 6 kappaletta. Söpön siniset. Suhteellisen easy löytää tuolta maastosta sitten, kun tän junttaa paikalleen. Matsko on paljon pehmeämpää mitä mä ajattelin. Mä ajattelin, että tää on ihan semmonen törkeän pressumainen. Niin kun sain tuolta netin keskustelupalstoilta ymmärtää. Pistää tää takas pussiin ja lähdetään sen jälkeen ulos kuvailemaan ensipystytystä ja fiilikkiä, minkälainen tää sitten itse käytössä on. Sitten päästinkin pihalle ja lähdetään koko tätä telttaa ensimmäistä kertaa. Olen muutaman videon kattonut miten se kootaan, mutta muuten mennään täysin ohjeiden varassa ja muutenkin, että miten se pitäisi mennä. Katsotaan kauan menee ja katsotaan sen jälkeen vähän miltä näyttää ja tuntuu. Mä otin tosta Kermaristin X-Lightin mukaan, niin saa vähän osviittaa, että minkä kokoinen se sisätiloista on. Sitten lähdetään ihmettelemään.
Vähän kuumoteltiin, että tää vie ihan törkeästi tilaa. Ei toi nyt mikään ihan mahdoton oo. Tossa pitäisi olla magneetit noissa ovissa, että ne saa kivasti rullattua kasaan, mutta mä en vielä keksinyt, että missä kohin ne on. Täältä löytyy tosiaan noin läpät, mitkä saa auki, jos on märempää, saa paremman tuuletuksen sinne. Tossa nyt muutenkin on suht okosti helma irti maasta, niin sieltä tuulettaa kivasti. Noi tuuletusventtiilit on kahdessa päässä, että saa kummastakin auki ja saa kivan läpivedon sinne. Pistetään sitten toi makuvalusta sisään ja katsellaan kuinka paljon se vie tilaa siellä ja fiilistellään sitten vähän muutakin. Magneetitkin löytyi. Oli vähän jännästi tuolla sisällä kiinni, niin mä katselin, että tässä on vain yksi magneetti ja tää on tästä. Pääsin jotenkin välistä luiskahtaa pois, mutta sieltä se löytyi ja näppärästi se tuohon ottaa kiinni. Ei tarvitse mitään hakasia tai muita. Nytkin täällä on suhteellisen viileä napit tuossa nadista jäässä, niin kivasti saa nää läpät. Sieltä näkyy vähän sisältä. Pistää alusta vielä ja käydään tyyppaa minkälainen toi on. Yes. Nyt siellä on X-Lite sisällä. Mahtuu aika kivasti. Kyllä mä sanon, että tämmönen luksus yhden hengen teltta on, että 2 hengen kanssa, jos tonne tunkee, niin tulee olemaan suhteellisen täyttä. Ventilaatiot sai kanssa auki. Oli ihan vaan velcro tossa laidassa, mistä se repästiin. Ja samalla lailla menee kiinni. Saa pyöräytettyä tonne kepin ympärille ja sit saa hyvin tuuletettua tonne. Mennään istahtaa vielä tonne. Katsotaan miltä vaikuttaa. Löytyy tosiaan kans hyvän kokoinen absidi. Tohon menee vähän isompikin rinkka ja iskee läpät kiinni, niin tossa mahtuu ihan okosti kokkailee pienen liekillä, kaasukeittimellä tai sitten spreekeittimellä, niin ei pitäisi olla ongelmaa. Tän pitäisi olla suhteellisen pomminvarma vähän rajuimmissakin olosuhteissa. Tässä tosiaan näkee tän sisätilan X-Litein regular-malli. Kivasti jää tyhjää kummallekin puolelle. Jos tänne 2 ihmistä iskee sisälle niin kuin kelle tää on suunniteltu, niin aika ahdasta tulee olemaan, että saa aika kylki kyljes nukkua. Tossa on vielä toinen absidi. Siinä on ovet kiinni. Näkee aika hyvin, miten siinä on tilaa. Tuohon menee reppu oikein kivasti. Ainut miinuspuoli, mikä nyt tästä tulee mieleen, on, että ei oikein rinkkaa saa mihinkään roikkumaan. Vaullussauvat on toi käsiosa alaspäin, ei saa millään karabiinilla tai muulla tonne ylös irti maasta sitä. Nähtävästi tossa on pienet taskut kans molemmin puolin, mihin saavat kännykän yöksi. Muuten vetskari tulee tuolta alhaalta ihan ylös asti. Sille on koukut tuolla, että saa rullattua pois tieltä. Vaikuttaa oikein pätevältä. Hintansa väärti. Tarptentilta toimitus oli yllättävän nopea. Olisiko vaan 2 viikkoa mennyt, niin oli postista noudettavissa. Toi DCF vaikuttaa tosi hyvältä matskulta. Vähän epäilytti kans ton pakkauspussin perusteella, että tosta näkis kauhean herkästi läpi. Vähän tuot kuultaa toi keltainen makualusta, mutta ei sen pahemmin. Innolla otan vähän parempia kelejä ja
muuta, että pääsee testailemaan tätä. Paljon tarvitsee reeniä vielä, että oppii pystyttämään oikeesti. Menee silleen smoothisti. Eiköhän se ihan muutamalla pystytyksellä mene. Tämmönen teltta tällä kertaa. Pitkään mietin ton Jetpacksin Duplexin ja tän Tarptentin Stratospire välillä. Mä päädyin tähän Stratospireen sen takia, koska tässä on tää niin sanottu sisäteltta. Ei ole ehkä niin vaarallinen kosteamalkelilla kondenssin kanssa. Pystytys oli yllättävän helppo. Vähän kuumotteli tää vaellussauvoilla kiiloille pystyttävä malli, mutta se meni ilman suurempia ongelmia. Vähän joutui hakemaan noiden kiilojen paikkaa tossa vielä, kun oli pystyssä. Ei tää nyt vieläkään täydellisesti pystytetty, että vähän tää sisäteltta täällä roikkuu, mutta harjoitusta ja harjoitusta. Pitää tuntea tuota ennen kuin lähtee tonne oikeesti luonnonarmoille, nyt ollaan vaan tässä lähipuistossa. Niin päätetään tää video tähän, ei tule liian pitkä, ihmiset jaksaa kattoo. Palataan teltan pariin, kun päästään ensimmäinen oikea reissu heittämään tällä. Ei muuta kuin ensi video. Morjens!